iki-ihanan Kotkan kirkkoon. Ja Haruksen, eli Kalevi Kiviniemen. Marzi Nymanin. Markku Krohnin. Ja tietenkin Tarja Turunen. Thank you.
Thank you.
Kyllä varpunen joulu on varmasti meille monille se kaikkein kaunein suomalainen joulu. Minulle se on sitä. Thank you.
Thank you.
Thank you.
siitä tästä ihanasta mahdollisuudesta. Ja toivotamme teille oikein rauhallista joulun odotusta. Hyvää mieltä, rakkautta. Terve. Thank you.
ja saaks sut niin paremmin? Hän tulee pian. Thank you.
Thank you.
Surprise! Thank you.